I
Niin,
Riitoa on ollut ennemminkin no välillä. Joo. Sillä sitä ei niinku selvitelläkään kauhean joo. Tämäkin on orkkis listat, noit varmaan nyt kehitykset vai mitkä ne on, mutta missä on tämmönen ihme rumpus tehty. Tämä on iso asia, kun voi jo. Onko vaan merkkiä tuon kylkeen? Ei, näin Pajala voi olla, mutta ei mulla ole. Mitä tekstejähän saa aika hyvin jo nykyään? Niin saa vaan joo. Reprojakso noin. Thank you.
sen verran jäi vaan. Mitä se kyllä haillakin?